kohta pitää tehdä jo 50 tilaajan spessu. Oi. Eli joo, Aponen täällä ja mun kaveri. Hello. Ja me pelataan Fortnitea. Tai no, ette te nyt niin tyhmiä oo, että mikä toi peli? Anteeksi. Sorry. Joo. Mä tiedän. Tää on Fortnite Battle Pass. Fortnite Battle Pass. Laittakaa like, jos pelaatte Fortnia. Ja tilatkaa kanava. Niin, muistakaa tilata kanava. Ja mitä nopeammin saadaan 50 tilaajaa, niin sitten sitä nopeammin mennään pelaa horror Okamenou. Ja kato. Eli joo, kauhupeli. Fortnite. Voi vitsi! Kaverinkaa. Mitä voi vitsi? Kun me mennään pelaamaan ja mä saan arvatkaa mitä, mä sain semmosen tuppifutin, missä ei oo reikää. Mun kaveri tyyli pissaa housuihin. Siitä pelottaa niin paljon. Niin se on niin pelottava kuin siinä. No, mä oon koklannut sitä, niin se oli ihan sairaan pelottava. Sitä joo, ei tarkoiteta sit kauhean pieni. Eli sit kun me saadaan se 50 tilaajaa, niin tulee kauhu. Ja 110 tilaajan spessu on kauhu. Eli kauhu on seurassa spessuina. Se on todella ärsyttävää. Mä kyllä kestän aika paljon pelkoa. Lähetään tähän. Okay. No hypätään jo tästä. Mennäänkö me tohon toiseen? Ei me kyllä tohon jakseta mennä. Me on niin järjestetään. Tulee paljon pelaajia, että se on semmoinen suunnitelmassa. Eikö niin jaa? No tää paikka sopii hyvinkin. Spessu sopii ekaksi. Miten tää on aina tyyliin täällä samassa paikassa tää jääkäsi? Se on yksi pelin harvinaisen tyyppi, joka tapaan tällä hetkellä. Pelin harvinaisin. Joo. Kaupusta. Se on just siinä. Se sä ootkaan. Hei, apua. Siis miten nää on näin proit-pelaajia? Sulla on aseena. Täällä on Ei oo täältä. Sulla on kruutu. Ei, yes! Mut hei, kosto on meidän. Mennään play with Nerdtail. Mennääks? Näksi. Ei näköjään. Mennään! Mä menin jo pois, kun et vastannut. Tuu rediuppi. Sopiiks? Ei rediuppi, vaan redi. Tuu sit pois siitä valikosta.
koska arvaa miten kamu. Haluuksä, että tää video menee... Haluuksä, että tää video julkaistaan? Haluutko? Joo, mutta mulle kävi jotain. No mene pois. Liivaa siitä, jos haluut. No on liivaamassa. Okei, hyvä. Ready. Anteeksi katsojat tosta, kun mä olin vähän tolleen tiukka, mut kun haluaa. Silleen. Ei, alkoi bukaamaan silleen. Bukaamaan. Joo, se alkoi bukaa vähän. Toi oli aika nice. You wanna rolli, double. Täällä pyörii koko aiki joku hitsi kärpäne. Apo. Arvaa mitä? Pysähy paikalleen. Tähän! Hei joo. Äkki. Tuu tänne! Ei. Mä olin Apo ihan eri tyyppi. Joo. Eva, hei. Ja kun mennään tonne mihin me kaikki haluttiin mennä, paitsi Toivossa. Mun nimi on Aaponen. Nimi näköjään meni sekasin. Mut se ei oo siis hänen oikea nimi. Koska välillä niinku Aapo rimmaa enemmän, mut mulle vaan jonkun takia nimi tuli Aaponen. Mikä järki siinä on? Tiiäks? Mikä hitsin järki siinä? Niinku why? Oh why? Oh why? Why? Saatiin uusi kaveri. Kun mä en päässyt ihan kokonaan sinne asti, missä sä oot. Willow. Banaani päällä. Kun sä legendaarisen haulikon! Murti arkista. Joo, kuole, kakkapää. Kuole. Apu, ei saa sanoa kakkaa. Miksi ei? Koska kukaan ei kato meidän videoit sitten. Aaponen on mun nimi. Mut kukaan ei kato sunkin videoit sitten, kun sä kirjoit. Ei kakkaa oo Se on ruma sana itseasiassa. Laittakaa kommentti, jos saa sanoa videoissa. niin noobi. You it's so noob. You noob. Laittakaa kommentteihin, että saaks videoissa sanoa kaka vai ei. Tiiäksä, että Laittakaa ei mene oo? Se ei sun teipä ei oo. On aika oikea. Haluan tulla auto.
Vuosi 22. Kuole sinä! Ei se kuollu ees. Kuoli se. Voimme kyllä tätä eka. Teen näin. Täydet hiilit saa. Tavallaan. Ja joku vaan kattoo vaan sille. Tuo. Sille. What you doing? Mä sain Epicin arvosta ja tavallisesta. Mulla on niin hyvä onnea. Täällä ei oo kyllä paljon pelaajia. Oh my god. Tää on kovaas. Tää on kovaas. Tässä on pelaajia. Mulla on kova tähtäysase. Kuoltiin. Kuoli. Se oli botti. Mä kerkesin mennä sen taas selän taakse. Varmaan sen takia, kun mä tapoin sen ykkösellä mun legendaarisella haulikolla. Mulla on perushaulikka, mut se tekee silti sairaan damage. Mut mulla on legendaarinen haulikko. Mä läheltä yhtä tyyppiä. Mene vaan tonne. Anna mulle niitä minijuomia. Miks täällä on? Tai heittele näitä. Mä alan nyt mennä tonne, mihin mä laitoin merkin. Kai huomaa, mikä on varastaa laase. Ei se on mun hitsi. Aina ota se Jaapo. Itketään Asi! Nene! Sä vaan alat itkemään Asi. Nimi on Aapo Nene. No mennä Aapo tänne. Aapo Nene. Nene. Tuu tänne. Tuu tänne. Mun nimi on Aapo Nene. Tuu tänne. Mitä siellä? Täällä on pelaaja. Niin, mä tiedän. Mä oon saanut 2 tapettua. Mä oon saanut 3 tapettua. Sä tuhlasit huippuaseen vikan ammuksen. Synkyn Mitä vaan mutkiin? tuu auttaa. Voi tappaa mutkiin. Pitää tappaa toi ekaks. Noin. Tuu auttaa. Mutta hetki on paikalla. Mä sain sen knukattua sen tyypin, kun se oli lähtemässä yöllä raketilla ja mä... Piu piu ja se! No voi viitti, ota tää. Vittu! Tapas se! Miksi ei toi voi hiilaa meitä?
Oikeesti, tuo on ihan botti! Tuo on ihan huitsin Nevadaa ja tääkin on saa huitsin Nevadassa. Vitsi mä menen piiloon, ettei... Pelkkiä rareja aapa. Mut se hiilaa se sun apurissua. Mä kuolen. Ja liivataan tästä, ei toivo tulla hiilaa. Liivataan. Ärsyttävää. Uusi peli. Ja tiedoks, voiko sä sanoa mua kamuks? Kamuskaa. No miksi sä Arvokaa mitä mä kuuntelen. Kuuntelen kaveriks? Häfö. Jo älä pelleile, haluuks sä... Mennääks tohon... Mennään tohon YouTube-tykoniin. No mennään pelaa Normiaa. Muuten tää video kestää 5 miljoonaa vuotta. Tän on ok. Mutta... Arvaa mitä? Täällä pelissä on... Tää video loppuu 2 pelin päästä. No katsotaan saanko mä pelaa niin pitkään. Mä löysin siis ulkoa ihan sairaan sileen kiven. Sä kerät kiviä. Mitä? Miksi sä keräät kiviä? Mä vaan sanoin, että löysin. Enkä sanonut, että keräsin kiviä. Mikä ton... Mennään Megasittiin. Mennään Megasittiin. Mikä ton levu on? Mä en osaa laskea. No sit mä en varmaan kuole. Varmaan, jos me ei mennä Megasittiin. Joo. Megasitti on meidän pelastus. Megasitti on meidän pelastushetki. Mut mikä toi levu on? 227 levuinen. Siis... Siinä on... Hikinen. Mitä sanoit? Se on hikinen. Hikinen tarkoittaa, että se on ihan hikinen pelaamaan. Tyyliin voitetaan tää ja saadaan kruununvoitto. Yeah. Aapo, katsot sä sitä, tiedätkö sen rubettajan Niki Törtiin? Se on tehnyt arvaa minkälainen. Se on tehnyt sellaisella yhdellä äänellä sellaistella. Where is last the guy? Oh where? Se oli tolleen. Tässä lähellä, mun lähellä ainakin kuulen ainakin kuolevia. Ei. Sinä et kuule lähemmin. Täälläkin on jotain hemmetin tyyppejä. Miksi täälläkin pitää olla tällaisia? Uusi juttu. Täällä on näitä miljoonaa tuottaa.
kampeit. Et nyt saanut. Miksei? Mä luuttasin jotain kaiken. Vai ei mitään jäljellä? Niin ei kauheesti mitään. Miten sinne pääsee? Aappu, tuu tänne. Täältä. Ah, Esimerkiksi sieltä. Sä menet tänne. Täältä. nice. Vai et jättänyt mulle mitään? Ei kauheesti. Nyt mä tuun tappas. Ei osunut muuhun vaikka ennen. Mikä tuo? Tää ei oo. Joo, mikä toi on se? Mun on vaan epikkejä ja legendaarinen. Mut tolle pelaajalle kävi hyvät onni, koska se pääsi meidän videolle. Eiks niin? Sano joo tai ei. Mieti kun joku ei vielä katsojista pääsee meidän videolle. Mites niin? Joo, joku päivä varmaan tuleekin. Vasta 1000. Ja 1000 spessun. Eli painakaa sitä tilausnappia hikisen. Se on 1000, ei vaan 1005 spessu. Mut mitä nopeammin saadaan se 1000 videoa täyteen, niin sitä mä kerron miten me saadaan nopeammin se 1000 videon spessu. Sen saa nopeammin kun tekee niin, että laittaa videoille tilausta, panaa videolle tilausnappiin ja tykkää videosta. Mitä järkeä siinä on, jos ei saa yhtään tilaajia, kun tekee videoita? Raapo mitä mäkään hakee. No, Lasermiaka. joo toi jo haetaan toi miekka. Eli mikä lasermiekka? Sä voit sit saada myös pelaajiltakin sitä. Apoo, mä hyppäsin liian korkealta. Anna sun lasermiekka.
Ei. Minä silti annan laserkiakkaa sulle. Aapo! Aaponen. Vitsi sun kaakusat kakaraa. Olenko minä kakara? Ja jopa sanoit mua väärällä nimellä. Niin rakkaa. Tuolla pelaaja. Nice. Koko mamun hevisnaipaa sitä tyyppiä. Ja mä tapan sen tyypin. Ja no, mä heitän sen lähetyksen. Mä heitän sen jos... Minä se lähe? Minä se? Joo, ei noi meille pärjää. Ei aio sä muokakaan, mä tapan sut. Mä tapan sut. Ja vielä tuhlasin sut. Joo. Siis nice. Legendaarinen haulikko. Oikeastiko? Avaimella. Ois kansinut löytää avaimia. Mulla on 3 niitä. Mut ois kansinut avata legendaarinen haulikko. Mulla on jo legendaarinen haulikko. Joo. Mä menen tonne saarelle. Joo, minä sinne. No ei, kun se on just alueella. Alueen ulkopuolella menee. Joo, ei mennä. Minne mennään? Tuuks sä tänne vai? Ei kun mä menen tonne, missä meidän toimen tiimikaveri on, kun siellä on pelaajia, että mä menen apuun. Joo, koska tiimi ei jätetä yksin. Melkein osunut yhtä tyyppiä mun hevisnipulla. Vitsi, mä en osu siihen. I can lean like a fly. Pitäisikö mennä vallottaa aluetta? Mä tapoin sen. Jopa level upilla.
Sehän ei mua kiinnosta. Mä en kuitenkaan kuole tänne. Koskaan mä saan täältä näitä hiilausjuttuja. Mä voin kuolla niistä. Vaan tähtäsi siihen kaukkaan silleen. Ja sitten se vaan. Ja sitten se vaan räjähti vaan silleen. What you do? What? Silleen. Say what? Say what? Aapo, mä tulen sinne. Joo. Mennään, että tän pelin tällä hetkellä meidän tiimissä hyvin pelaaja. Toisiksi hyvin siis pelaaja. Mulla on vaan 3 tappaa. Tai no, ei se välttämättä toisiksi hyvin oo, mut toisiksi eniten levy. Se voi olla meidän tiimin parhain pelaaja. Mut sillä on vaan Haluatko sä legendaarisen haulikon? Voi vaan tulla hakee, jos nyt on toi kerkeis. Oota nyt hetki. Mä lennän täältä. I can fly like a fly. Kato nyt Aapo. I can fly like a fly. Joo, mä ton tolleen. Heitin. Ota tästä. Legendaari. Koko mä taas. Et yritä ottaa, älä yritäkään. Mut se olisi aika kova eksoottinen haulikko. Eiks niin? Mä sain yhden legendaarisen. Mun tappoi kukaan pelaa. Mä sain ton headshottiin. Mulla ei oo yhtään tappoja. Ja Mulla vaan on 2 5 pelaajaa on tappanut. Tää menee kyllä nyt aika hyvin. Tähän. Mä saan yli 2 tyyppiä headshottiin. Eikö se ookin aika hyvä? Luottaa mua. Aapo, arvaa missä mä oon. Luottaa mua. En voi. Mä oon 3 vuoden. Mä en kato voi. Miksi ei tapa sua? Vitu mä ikinä pelaa sunkaan. Ei kerkeä tappaa herättäis. Ja video loppuu tähän, Aapo. Hei hei. Muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta, eikö niin?
eiks niin? No ei kuulu mitään, mut joo. Heippa! Heippa!